niin. Nyt täällä selostuskopissa tällä hetkellä höyryää. Täällä on kuuma. Katsokaa noita naisia. Mitä tekee kuvaaja? No nyt kuvaaja löysi sen tää niinku. Kuka on kuumin? Jaa. Kyllä tuossa keskellä neljäs vasemmalta luki on aika hyvä. Köyhän miehen Kuusela sanoi neljäs vasemmalta, mitä köyhän miehen Reini sanoo. Kuka on kuumin cheerleaderi? Kuka on kuumin cheerleaderi? No se on tää ihan ensimmäinen oikealta tää blondi, niin se on kova. Semmonen vähän rehevämpi. Onko se rehevä? Ei sano, ei se sitten. No sitten tuolla otetaan toi tota... Ei se ainakaan toi ensimmäinen, vaan se on tanssi. Tota... Niin se on tuomari. Ai no mä kattelinkin, että hyvin helvetti. Hyvä kun et sitä valinnut. No se on kyllä joo. Otetaan toi takaa oikealta. Hyvä. Siellä on... Ja mä oon pohtinut pitkään tänne. Joo, hyvä valinta. Hyvä valinta. Huomasin saman itsekin. Joo, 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 joo. Kyllä. Vielä... Are you gonna go my way? Are you gonna go my way? Tää tulee jotain. No niin, palaka. Ja nyt Joel Freeland. Freeland. Chapoja! Tasan 53! Tälle pelaajalle. Se on siinä. Se on siinä. Kato, sieltä lähtee nyt. Malaga! Huora! Huora! Malaga! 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 Täytyy myöntää selostuskopissa. Katsotaan hieman vihreiden silmälasien läpi tätä peliä. Perit pitää palloa antaa Rodriguezille, hän näyttää nyt pelataan tämä kuvio. Pyörittää sinne laittaa, siellä on Scouray ja sitten Perit. Ja nyt Roland! Yeah!